Hei kaikille! Olen Janice Viklis, Files.fm:n perustaja ja toimitusjohtaja. 25 vuoden kokemuksella tietojärjestelmien kehittämisestä olen innoissani saadessani jakaa sen, mitä olemme rakentaneet. Files.fm on tietojen tallennusalusta, joka yhdistää vähintään 5 eri järjestelmän ominaisuudet sekä tietenkin tekoälyn. Voit käyttää sitä kaikenlaisen digitaalisen sisällön tallentamiseen, jakamiseen, käsittelyyn, järjestämiseen ja julkaisemiseen valokuvista ja videoista äänitiedostoihin, suunnittelutiedostoihin, kirjoihin ja asiakirjoihin ja mitä tahansa kuviteltavissa olevaa. Olemme kehittäneet pilviohjelmistoja vuodesta 2008 lähtien ja luoneet räätälöityjä tallennusratkaisuja erityisiin liiketoimintatarpeisiin. Lisäksi olemme sisällyttäneet suurimman osan hyödyllisistä ominaisuuksista Files.fm-alustaan, joka on nyt kaikkien saatavilla. Nykyään yli 2 miljoonaa käyttäjää luottaa Files.fm:ään kuukausittain, mukaan lukien yksityiskäyttäjät, ammattivalokuvaajat, sisällöntuottajat, yliopistot ja pienet sekä keskisuuret yritykset. Noin 4000 organisaatiota käyttää Files.fm:ää päivittäisiin liiketoimintatarpeisiinsa. Keskeisimpiä palveluita ovat turvallinen tiedontallennus ja automaattiset varmuuskopiointiratkaisut, asiakirjojen jakaminen ja selaimessa muokkaaminen, tiedostojen lähettäminen alkuperäislaadulla, kuten valokuvaussessiot ja suuret videoraportit tapahtumista. Markkinointiosastot käyttävät Files.fm:ää tuote- ja suunnittelumateriaalien jakamiseen ulkoisille yhteistyökumppaneille. Urheilujärjestöt luovat julkisia profiileja tapahtumille, kuten jalkapallo- tai koripallootteluille. Yliopistot luovat haettavia valokuva-arkistoja. Näissä julkisissa profiileissa on sisäänrakennettuja tekoälytyökaluja, joiden avulla voi etsiä kuvia tunnisteiden, nimien tai pelaajien numeroiden perusteella. Files.fm:n hakujärjestelmä pystyy käsittelemään miljoonia asiakirjoja ja monimutkaisia metatietoja. Uusin ominaisuutemme on asiakirjojen hallintajärjestelmä, jossa voit helposti rekisteröidä kaikenlaisia asiakirjoja ja allekirjoittaa ne sähköisesti. Files.fm tarjoaa sovelluksia kaikille laitteille, mikä tekee tähsystä ja automaattisesta varmuuskopioinnista kätevää. Voit laajentaa tallennustilasi tarpeen mukaan jopa petatavuiksi ja kaikki kilpailukykyiseen hintaan. Suuri kiitos nykyisille käyttäjillemme ja yritysasiakkaillemme ominaisuuksien kehittämisestä ja arvokkaasta palautteesta. Kutsun kaikki tutustumaan Files.fm:n uusimpiin ominaisuuksiin.